JYP on tehnyt tällä kaudella toiseksi niitä maaleja. Jo päästettyjen maalien keskiarvokin on hyvällä mallilla. Ollaanko kuitenkin näin maalimahdin näkökulmasta menty jopa liikaa hyökkäyspää edellä? No en mä sanoisi, että liikaa menty. Et totta kai sitä maalivahdin näkökulmasta aina toivoo, että oma pää pelattaisi mahdollisimman tiukkaan ja ehkä ajatusmaailma menisi oma pää edellä. Et totta kai se meidän työtä helpottaa, mitä tiiviimmin pelataan omaa päätä. En mä tiedä, meillä toimii hyökkäyspää, niin hyökkäyspää toimii paljon, että tehty maaleja ja ylivoima toiminut, niin ei kai siinä mitään. Toivottavasti vaan jatkossakin oma pää pitää yhtä hyvin. Sä oot tällä hetkellä parhaassa iässä näin niin kuin maalivahdin uraa ajatellen, mutta joko on suunnitelmia kiekko-uran jälkeisiin asioihin? No kyllähän sitä nyt suunnitelmia, mutta kyllähän se nyt on tässä näin vuosien varrella enemmän mielessä, mitä sitten alkaa tekemään. Sitten että ei tämä kuitenkaan tämä jälkeen ole semmoinen eläkevirka, jos et nyt ihan Teemu Selänneen ole. Mutta ei, kyllä sitä nyt kaikki vähän opiskeluja on tehty tuossa ja tarkoitus tehdä jatkossakin. Et ihan mielekästä, täällä nyt on löytynyt mielekäs opiskelukohde ja näin poispäin. Saa nähdä sitä sitten, että mitä sitä joskus, mille alalle sitä päätyy. Sulla on kokemusta voittamisesta ja useasta eri sarjastakin ympäri maailmaa. Sä oot varmaan hyvä arvioimaan, että mitkä on JYPin vahvuudet nyt tähän loppukauteen. Joo, no kyllä meillä on hyvä joukkue. Hyviä pelaajia, ketkä on nähnyt, ketkä on voittanut aikaisemminkin. Meillä on hyvä sekoituskokemusta ja nuoruutta. Se on pienestä se on kiinni ja yleensä vastustajia koittaa vähän pistää kapuloja rattaisiin siinä loppupeleissä. Joukkueena pelataan. Saadaan se meidän oma peli mahdollisimman tiiviiksi. Hyökkäyspää mun mielestä toimii ihan mallikkaasti tällä hetkellä. Se kun toimii saman mallin ja vähän tiivistetään omista, niin ei, kyllähän tuossa on aineksia vaikka mihin. Ei muuta kuin tsemppiä loppukauteen ja onnea peleihin. Kiitos.